Kyllä, kyllä. Tästä se tämä kanava lähtee. Elikkä V-lokkaus on tullut Radio XM:n kanavalle tehtyä pari videota, joka on nykyisin Radio Tehun kanava. Ja teen oman kanavan ja aion vähän enemmän olla tätä V-lokkausta. Kyllä. Täällä on Oulu. Oulussa ollaan, elikkä noin 300 kilometrin päästä kotoa. Kamera on mitä on. Kännykän kameralla, jossa on tällainen hieno valokin. Siinä, näin hienosti. Se kiinni. Täällä ollaan Kärkkäinen. Sen pihassa tässä on tämmönen ostoskeskus, jossa on yksi suuri kauppa nimeltään Kärkkäinen, niin se ei kehtaa tuota liikettä kuvata, koska aivan sairaasti tulee tuolta porukkaa. Kyllä. Miksi mä teko 5 puolella kokeen kuvan? No, ei välillä siitä. Niin, äsken piti ostaa tuommoinen pantalo. Tästä kokis. Tehdään mitä sen, no jotain randomia, että sen höpötellään. Tossa just se kuukko vieressä. Tosissaan. Tuolta Muhosta. Joo, Muhosta se paikan nimi. Tuli lahjoitusta. Tai no, lahjoitus tavarat tuossa kassissa ja näppiksen ostin. Ja takakontissa on vielä pari näyttelyä, jotka kanssa ostin. Toiselta YouTube-V-lokkaajalta löytyy YouTubesta nimellä Super Neon Killer. Kuuluukohan minun ääni tässä mitenkään? No, saa nähdä. Hieno. Toyota Renault. Nice. Tosissaan Kärkkäisen pihassa. Ollaan kuvamakista. Ja se lähtee tuon kasin sisällöstä tulen tekemään vissiin varmaankin huomenissa videota. Ettei tarkempaa tietoa kaikesta ja nyt ei enää jo kerkiä odotan tästä juuri kyytiä, kuskia täällä autossa. No, eli siinä moro.